Jos et naura, alan tanssimaan kaljuna kaljuna. Ronnie Back menee kouluun joka päivä autolla ja se maksaa 30 euroa, mutta Ronin isä on todella pihi. Aina kun Roni pyytää isältään 30 euroa koulumatkaa varten, isä hermostuu ja antaa sen kuitenkin. Eräänä päivänä isä sanoi, poika, huomisesta alkaen et enää mene autolla kouluun. Roni ihmetteli, mutta isä, meidän kouluunhan ei kulje bussia, sehän on valtion koulu. Isä vastasi, ei hätää, jos bussi ei kulje, niin kävelet kouluun. Autoon menee liikaa rahaa, joka päivä 30 euroa hukkaan. Raukka Roni surullisena hyväksyi sen ja seuraavana päivänä käveli kouluun. Sillä välin isä oli onnesta soikeana, koska tänään säästyi 30 euroa. Mutta kun Roni palasi koulusta, hän oli todella allapäin. Isä kysyi, miksi olet surullinen? Tänäänhän on ilon päivä. Kävelit kouluun ja säästit 30 euroa. Ja sitten Ronin vastaus, sitä kuullessa et voi olla nauramatta. Mutta ennen kuin kuulet sen, jos sinäkin rakastat äitiäsi ja isäsi, paina tykkäystä ja tilaa kanava. Ja hei, jätä kommentteihin punainen sydän emoji, heart. Nyt kuuntele tarkasti. Roni sanoi, isä, kävelemällä